Viimeinen ilta ja yö Ruotsissa. Huomenna kaksi lastausta ja sitten kohti Tukholman satamaa ja illalla tosiaan kotiin kohti. Vähän venähti reissu, mutta ei haittaa. Sitten pääsen viikoksi vapaille. Nyt vähän kahvia ja jotain vähän ehkä suklaata ja pitäisi varmaan alkaa laittaa kamoja kasaan ja käydä vielä sitten suihkussa. Mulla on vielä tuo suihkukuponki ja siitä alkaa miettiä nukkumaan menoako. Aamulla pitäisi jaksaa aikaisin nousta. Tästä on vielä tunnia jo sinne lastaamaan tästä, missä mä nyt oon. Sitten let's mennä.